käveli vastuulla. Ei mun ei sinne mennä. Sinne voi mennä, siellä on laulaa, siellä on kissa, joka laulaa piidesimalia. Ja sitten voi kävellä sisään ja ulos niin kuin on koulussa, se kestää 4 tuntia. Täällä tapahtui jotain, mitä täällä ei ikinä aikaisemmin tapahtunut, eikä ole missään muuallakaan. Eli täällä lauletaan tuon kuuluisan luvun pi 10 000 ensimmäistä desimaalia. Siihen menee noin 4 tuntia. Täällä osalla aika hyvä ilta. Me ei oleteta kaikki katsojat kuuntelemaan tämän kokonaan yhden istunnon. Ovet on auki koko ajan. Sopii pannaan vähän pienemmällä metelin takia. Vapaa pääsy sisään ja vapaa pääsy ulos. Ja vaan tulla vaikka 1000 ensimmäistä desimaalia. Viisi, kolme, viisi, 8, 9.